Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Psalmista 121. Minä kohotan katseeni vuoria kohti, mistä saisin avun. Minä saan avun Herralta, Häneltä, joka on luonut taivaan ja maan. Herra ei anna sinun jalkasi horjua, väsymättä hän varjelee. Ei hän väsy, ei hän nuku, hän on Israelin turva. Hän on suojaava varjo, hän on vartijasi, hän ei väisty viereltäsi. Päivällä ei aurinko vahingoita sinua, eikä kuun valo yöllä. Herra varjelee sinut kaikelta pahalta. Hän suojelee koko elämäsi. Herra varjelee kaikki sinun askeleesi, sinun lähtösi ja tulosi, nyt ja aina. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Kuulkaamme Jumalan sanaa. Valitusvirsien 3. luvusta. Herran armoa on se, että vielä elämme. Hänen laupeutensa ei lopu koskaan. Joka aamu Herran armo on uusi. Suuri on hänen uskollisuutensa. Sieluni sanoo, Herra on kaikkeni, häneen minä turvaan. Herra on hyvä sille, joka panee toivonsa häneen, sille, joka häntä etsii. Hyvä on hiljaisuudessa toivoa apua Herralta. Ja vielä saarnaajan kirjan 3. luvusta. Kaikella on määrähetkensä, aikansa joka asialla taivaan alla. Aika on syntyä ja aika kuolla, aika on istuttaa ja aika repiä maasta, aika surmata ja aika parantaa. Aika on purkaa ja aika rakentaa. Aika itkeä ja aika nauraa. Aika on valittaa ja aika tanssia. Aika heitellä kiviä ja aika ne kerätä. Aika on syleillä ja aika olla erossa. Aika etsiä ja aika kadottaa. Aika on säilyttää ja aika viskata menemään. Aika repäistä rikki ja aika ommella yhteen. Aika olla vaiti ja aika puhua. Aika rakastaa ja aika vihata. Aika on sodalla ja aikansa rauha. Jota jouluna paheltaa.
Kaikella on määrä hetkensä, aikansa joka asialla taivaan alla. Rakkaat ystävät, nämä saarnaajan kirjan sanat kutsuvat miettimään ja ihmettelemään aikaa ja sen merkitystä, elämää ja sen tarkoitusta. Lähtökohta on turvallinen ja valoisa. Jumala on antanut meille jokaiselle ainutkertaisen ajan ja elämän. Elämä on Jumalan lahja. Sen joudumme toki tunnustamaan, että aika ja elämä eivät viime kädessä ole meidän hallittavissamme. Elämämme tiimalasissa on rajattu määrä hiekanjyviä, mutta niiden määrää emme tiedä. Ajan ainutkertaisuus ja rajallisuus havahduttaa aina kysymään, miten osaisin elää tätä päivää, miten käyttäisin päiväni oikein. Olemme vastuussa valinnoistamme ja elämästämme. Tämäkin tekee elämämme arvokkaaksi. Turvan ja toivon kaikkiin päiviin ja vaiheisiin tuo Jumalan sanan lupaus. Joka aamu Herran armo on uusi, suuri on hänen uskollisuutensa. Jumalan kasvojen alla vaeltava ihminen, Herraansa turvaava, saa luottaa kaikkivaltiaan ja armollisen Jumalan huolenpitoon ja hänen apuunsa. Aikamme ja elämämme on suuremmissa käsissä, Jumalan kädessä. Tästä nousee ilo, kiitollisuus ja tyytyväisyys. Jumala jakaa hyvyyttään ja lahjojaan. Näemmekö ja otammeko vastaan tätä hyvyyttä? Rakkaat ystävät, elämän perustavin asia ja onni on olla ja elää lähellä Jumalaa, häneen turvautuen ja hänen tahtoaan kyselle. Jumala antoi rakkaan poikansa Jeesuksen sinun ja minun edestäni. Jeesus kuoli ristillä edestämme, sovitti syntimme, voitti kuoleman vallan ja avasi tien iankaikkiseen elämään. Hän tuli sinua ja minua varten. Jumalan antama aika ja sen arvo
kirkastuu tätä taustaa vasten. Onni on olla ja elää lähellä Jumalaa ja vapahtajaa Jeesusta. Ihmisen elämässä jokaisella asialla on oma aikansa. Eilinen on jäänyt taakse. Tulevaisuudesta emme vielä tiedä, se on meiltä salassa. On tämä päivä, tämä hetki. Jeesus vapahtajamme on luvannut olla omiensa kanssa kaikkina päivinä maailman loppuun asti. Jumalan kädessä on jokaisen ihmisen henkilökohtainen aika ja myös koko maailman luomakunnan tulevaisuus. Jumalan kutsuva ja pelastava rakkaus, Kristuksen ylösnousemuksen valo, ulottuu tähän aikaan ja maailmaan, meidän keskellemme. Se tulee lähelle sinua ja minua. Jumala tarjoaa ja lahjoittaa armoaan ja hyvyyttään aina tässä ja nyt. Se on Jumalan aika. Jeesus itse julisti, aika on täyttynyt, Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Kääntykää ja uskokaa hyvä sanoma. Tämä lupaus on totta, tässä ja nyt. Jumalan aika on paras aika. Hyvä sanoma, evankeliumi, kutsuu ja rohkaisee luottamaan hyvään Jumalaan. Kutsuu ja rohkaisee uskomaan synnit anteeksi Jeesuksen sovitustyön tähden hänen nimessään ja veressään. Se kutsuu ja rohkaisee seuraamaan Jeesusta hänen seurakunnassaan. Jumalassa ja hänen hyvyydessään on kaikki se, mitä sydämemme ja elämämme syvimmiltään kaipaa ja tarvitsee. Rukoilemme Jeesuksen opettamin sanoin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Siunatkoon sinua kaikki valtias ja armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Aamen.